Tervehdys tämän YouTube-kanavan katsojat. No tulihan sieltä vastaus. Biden ei saatu ilmeisesti herätettyä, siellä päiväunilla nukkuu. Biden ei antanut minkäänlaista lausuntoa, mutta Yhdysvallat piti huonona sitä, että Putin on julistanut tämmöisen ydinaseen valmiuden. He ovat niin kuin huolissaan mitään, ei minkäänlaista kommenttia. Siitä, että miten siihen vastattaisiin. No kohta nähdään, tullaeko vastauksia ollenkaan.